MXEC asettaa standardit lähes kaikille pulttiliitokselle kiitos sen erinomaisten ominaisuuksien, kuten nopeus, tarkkuus, ergonomia ja turvallisuus. Sarjan momenttialue ulottuu 65 000 Nm asti. Yhdellä letkulla MSXM-väänintä on saatavana 12 000 Nm asti. Todella kevyt runko on tehty erittäin lujasta alumiinista. Standardi hylsykara on varustettu pikakiinnittimellä ja on helposti käännettävissä ja vaihdettavissa. Lenkkiavainpäät ovat vaihtoehtoja hylsykaravääntiölle. Hylsyn lukitus varmistetaan pitimellä. Hydraulinen liitin pyörii 360 astetta. Toinen vaihtoehto on kaksiakselinen pyörivä letkuliitin, missä on nivel. Hydrauliset letkut täytyy ilmata ennen kuin aloitetaan vääntötyöt. Letkupari täytyy tämän takia liittää. Seuraavaksi yhdistä hydrauliset letkut hydraulikoneikkoon. Paina manual-nuppia hydraulikoneikon käynnistämiseksi. Vihreä LED-valo kauko-ohjaamassa välkkyy nopeasti ja ilmaisee, että koneikko käynnistyy. Paina ja pidä nappi manual alhaalla 30 sekuntia. Hydrauliset letkut ovat nyt pumpattu normaaliin paineeseen. Paina nappia off hydraulikoneikon sammuttamiseksi. Seuraavaksi yhdistä momenttiväännin hydrauliletkuihin. Paina käynnistysnappia manual hydraulikoneikon käynnistämiseksi. Katso momenttitaulukosta haluttu painearvo kyseessä olevalle vääntimelle, esimerkkitapauksessa 200 baaria. Paina ja pidä käynnistysnappia painettuna. Asenna tarvittava hydraulipaine käyttäen säätöventtiiliä. Vapauta nyt manual painonappi. Automaattikäyttö edellyttää hydraulikoneikon ja momenttivääntimen kalibrointiprosessia. Prosessin aikana mitattuja arvoja käytetään kontrolloimaan pultin kiinnitystä. Paina ja pidä pohjassa automatic-nappia. Automaattinen kalibrointi alkaa. Kun kalibrointiprosessi on valmis, indikaattorivalo kaukoimassa loppuu välkkymästä ja jää palamaan. Voit nyt aloittaa automaattisen kiinnitysprosessin. Aloita asentamalla tukivarsi paikalleen. Turvasalpa sallii tukivarin siirtämisen ja estää tukivarin irtoamisen vahingossa. Aseta momenttiväänin kiinnitysasento. Varmista, että tukivarsi on huolellisesti paikalla. Tarkastelkaamme lähemmin MXEC:n väänintä. Tehty erittäin lujasta materiaalista, turvasylinteri kestää erittäin korkeita paineita, kevytpainoisen rungon sisällä. Pallonivelvälitys vipuvarren ja räikän välillä tuottaa täydellisen vääntömomentin siirron. Pitkäikäinen, hienohampainen räikkäsysteemi estää räikän jumiutumisen, vaikka männen liike ei toteutuisi täysin. Varoventtiili poistaa ylimääräisen paineen rungosta, jos paine nousee liikaa. Käynnistääksesi automaattisen kiinnitysprosessin paina ja pidä alhaalla automatic-käynnistyspainiketta hydraulikoneikon ollessa päällä. Indikaattorivalo jää pysyvästi päälle, kun kiinnitysprosessi on suoritettu. Manuaalikäyttö ei vaadi hydraulikoneikon esikalibrointia. Vuorotellen painamalla ja vapauttamalla manual-käynnistysnappia, kunnes mutteri ei enää käänny, kun painat nappia, ja näin on ennalta asetettu paine saavutettu.
Täydennä vielä kerran lisäväännöllä varmistaaksesi, että haluttu vääntömointti on saavutettu. Kun pultteja aukaistaan, varsinkin syöpyneitä pultteja, huomaat, että aukaisu voi tapahtua nykivästi. Tarkastelkaamme tässä vaiheessa lisää laitteen ominaisuuksia. Männän pallonivel luo lähes täydellisen välityksen vipuvarteen ja pystyy itsenäisesti kytkeytymään irti ja kiinnittymään uudelleen äkillisen irtoamisen tapauksessa. Sisäänrakennettu iskun vaimennin suojaa runkoa iskuvahingoilta äkillisen irtoamisen yhteydessä. Mäntä irtoaa vipuvarresta ja kiinnittyy automaattisesti uudelleen. Tämä estää luotettavasti männän vipuvarren murtumisen.